pitäisikin tehdä. No, filosofi Pekka Himanen sai Suomen hallitukselta tässä toimeksiannon vähän aikaa sitten, että hänen pitäisi pohtia sitä, mikä rooli laajasti ymmärretyllä henkisellä kulttuurilla ja arvomaailmalla voi olla kokonaisvaltaisesti kukoistavan elämän voimavarana. Ja tässä yhteydessä siis Himanen toteaa, kun hän luovutti tämän mietintönsä, jos näin sanotaan, niin hallitukselle, että lähtötilanteena oli se, että joka 5. suomalaisella on psyykkisen sairauden diagnoosi. Ja Suomessa syödään 700 000 mielialalääkettä päivässä. Ja mielenterveyssyistä on tullut johtava syy sairauspoissaoloihin ja varhaiselle eläkkeelle jäämiseen. Niin tämä on aika karu kuva Suomesta. No, tuostahan me ollaan puhuttu aikaisemmin, että mä aina puhuttiin sitä kivuyhteydessä, että ennen pääsi eläkkeelle, kun oli kipeä, nyt pääsee eläkkeelle, kun on masentunut ja kipeä. Eli näitä on ihminen, jolla on ongelmia, on työkyvytön, hyvin kompleksinen systeemi, että voi yhtä diagnoosia siihen laittaa, niin nämä on tämmöisiä nimiä, joilla niin ei oikein nähdä metsää puilta ja sillä tavalla sitten helposti mennään tuollaisiin patenttiratkaisuihin. No tässä nimittäin Pekka Himasellahan on ratkaisu tässä siinä mielessä, tämän toimeksiannon mukaisesti hän antaa sitten ratkaisu, joka, nyt mä siteeraan täältä mietinnöstä, Suomi kehittää depression tehokkaan kokonaisvaltaisen hoitomuodon vuoteen 2020 mennessä. Ja Himanen vertaa tätä, että tämä on niin kuin meidän sukupolvemme Man to the Moon-projekti. Eli se on niin kuin vastaava juttu, kun John F. Kennedy julisti silloin vuonna 1961 tässä puheessaan, että meidän sukupolvemme menee 10 vuodessa kuuhun. Mitäs mieltä sä olet tästä? No oikeastaan tuo lause sisältää siitä semmoisen ajatuksen, että ei kyllä todella tiedetä, mistä on kysymys ja on niin kuin päättäjilläkin niin kuin ideat loppuneet. Tiedetään kyllä, että Clintonhan sanoi 1999 sitä, että tuota pikaa ratkaistaan niin kuin nämä mielenterveyden ongelmat, että se on ihan samanlainen sairaus kuin fyysinen ongelma ja niin patenttiratkaisu. Ja tämä on se väärä linja. Meidän täytyy nähdä, että ei ole kysymys semmoisesta mistään kemiallisesta sairaudesta, vaan kysymys on siitä, että miten me reagoidaan ihmisinä elämässä. Ja se on hyvin paljon laajempi kysymys, että ei tuommoista patenttiratkaisua. Että mä en niin tajua, että filosofi ensiksi sanoo ja on huolissaan, että lääkkeet noin paljon, ja sitten tarjoaa kuitenkin tuommoista patenttiratkaisua, joka on ehdottomasti lääkkeellinen. Mutta me tullaan just tähän, että siis kun Pekka Himanen mainitsee tuossa, ja varmaan pitää paikkansa, että me syödään 700 000 pilleriä päivässä mielialalääkkeitä, niin eikö se ole se lääke sitten? Sehän on ratkaisu. No se on yksi ratkaisu, mutta että sehän johtaa niin kuin auttamattisesti työkyvyttömyyteen ja sitten työstä poistumiseen työelämästä. Mutta että meidän pitäisi niin kuin ihan radikaalisti ruveta ajattelemaan toisella tavalla. Ja se on siitä niin, että millä tavalla me käsitellään ihmisiä. Niin, mutta ennen kuin mennään vielä eteenpäin, niin mä vielä palaan tähän pillerijuttuun. Siis, sehän on siis mieletön määrä pillereitä, mitä me syödään päivittäin, niin eikö ne mukaan, eihän niitä turhanpäiten anneta. Se johtuu kanssa niin, että terveydenhoitosektori on niin kuin vähän ulalla näistä asioista. Tuossa Englannissa niin kuin semmoinen hyvin johtava mielenterveysasiantuntija kuin Joan Moncliffe on niin kuin kirjoittanut aika mielenkiintoisen kirjan ja puhunut julkisuudessa siitä, että kaikki nämä mielenterveyslääkkeet, niin ne on niin kuin psykoaktiivisia lääkkeitä samalla tavalla kuin alkoholi ja hashish ja muutkin aineet, että ne luovat vain semmoisen tietynlaisen tunteen ihmiselle, ne ei paranna mitään. Eli tämmöiset psykoosilääkkeet niin vaimentaa ajattelua ja tunteita ja sitten masennuslääkkeet vaikuttaa erilaisiin asioihin. Mutta se ei ole ollenkaan tiedettä ja hänen mukaansa suuri osa näistä masennuslääkkeistä on turha, koska ihmiset tavallaan uskoo niihin lääkkeisiin, kun nämä psykoaktiiviset vaikutukset tuntee, että niin tavallaan sivuvaikutuksiin ne uskoo, niin silloin ne tuntee, että ne on hoidossa. Että tämä tämmöinen serotoniini teoria, että siis masennus johtuu serotoniinin aineenvaihdunnan häiriöstä, niin se on vain teoria, ei sitä pysty mittaamaan. Eihän niin tieteessä voi, niin lääketieteessä voi niin tehdä hoitotoimenpiteitä, jos se voi kontrolloida sitä asiaa.
että sä voit porata kalloon reikää ja ottaa sieltä näytteitä, mikä serotoniinin tila on. Vaan tämän teorian pohjalla tehdään tämmöisiä asioita. Mutta tuossa meidän nettisivuilla, niin sä mainitsit mielenkiintoisen ristiriidan siis siinä mielessä, että nyt jos sä sanot, että suuri osa mielenterveys näistä lääkkeistä tai mielialalääkkeistä on tehottomia tai jopa niin kuin, niissä on sivuvaikutuksia, jotka eivät ole kauhean hyviä. Niin jos ihminen lopettaa sen lääkityksen, niin hän on ongelmissa Kelan kanssa. Joo, sillä tavalla, että tässä voi kertoa oikeastaan yhden niin se naisen tarina, että niin näkee, että mistä tässä niin inhimillisessä kentässä on kysymys. Hän on tuommoinen 40-vuotias hyvässä asemassa oleva nainen ja sitten haki eroa miesystävästä, joka oli psykopaatti. Ja tämä miesystävä sitten niin kaappasi tämän naisen ja piti vankina viikon ja pahoinpiteli ja käytti seksuaalisesti hyväkseen. Ja pääsi pakoon sieltä sitten. No, sitten kun hän oli tietenkin, kuka tahansa tuosta niin järkkyi tuollaisesta käsittelystä, niin poliisi ei edes tutkinut asiaa. Hän joutui itse asiaa ajamaan oikeudessa. No sitten hän meni psykiatrille, joka määräsi välittömästi lääkkeet, jonka hän lopetti sen takia, että niissä oli paljon sivuvaikutuksia, eikä hän tuntunut, että niistä oli mitään apua. No sitten kun hän lopetti, niin Kela katkaisi suoraan sairasloman. Eli Kela seuraa, että syöksä niitä lääkkeitä. Että Kela uskoo, että tämä on niin kuin oikea hoito. Ja sitten hän niin kuin hyvin loppujen lopuksi kävi, että hän tapasi terapeutti, jonka avulla hän selvisi tästä tilanteesta. Eli koko pätkä oli väärin hoidettu. Nämä viranomaiset ei niin kuin osaa ammattia, psykiatri oli diagnostoinut väärin. Eihän niin kuin tämmöistä reaktiivisesta niin kuin shokista niin kuin millään lääkkeellä selvitä, vaan se vaatii terapiaa. Eli ihmiset on tämmöisessä tilanteessa, että se pannaan pakettiin, sulla annetaan nimi ja sitten pannaan tonne, eikä kysellä ollenkaan, että hei, että mitä sulle kuuluu tai miten sua on kohdeltu. Tai... No tämä on nyt tämmöinen ääritapaus, mutta onko se tavallaan niin, että tällä pillerillä se on se on helppo ratkaisu, se on nopea ratkaisu niin kuin lääkärin kannalta? Se on ennen kaikkea sitä, että siis on olemassa semmoinen kaavio, jossa kysytään potilaalta, ottaako päähän ja ei jaksa ja noin poispäin. Sitten kun sä saat tarpeeksi monta rastia, niin sä saat diagnoosin masennus. Ja sitten kun sä paat siihen masennuksen, jos sairauslomainen Kela edellyttää, että siinä otetaan lääkitykset. Ja mun mielestä se on ihan väärin, koska sehän on lääketehtävän tukemista, eikä se ole mikään hoito. Ja ne on kriittisesti tutkittu näitä lääkkeitä, että niissä on valtavasti sivuvaikutuksia. Tällä hetkellä esimerkiksi ne keskikäisillä naisilla aiheuttaa aivoveritulppariskiä huomattavasti enemmän kuin millään muulla. Ja sitten nuorilla se aiheuttaa itsemurhariskiä. Ja nämä kouluriehumiset useimmiten on siinä niin, että niillä on näitä masennuslääkkeitä. Että nuorilla ne aiheuttaa niin vastareaktio, että ne niin kuin yltyy se homma, niin kuin, että ne rauhoittuisi. Niin kuin, että nuoret ja lapset reagoivat eri tavalla tämmöisiin lääkkeisiin kuin aikuiset. Et se lista on ihan karmea ja sitten kun näitä tutkimuksia on tehty oikein kriittisellä tasolla, niin ne ei eroa lumelääkkeestä ollenkaan niiden vaikutus. Eli se on nollahoitoa. Ja meillä on ihan väärä lähtökohta näihin asioihin. Mä ymmärrän sitten, kun on niin kuin raskaan psykiatrian asia, meidän täytyy niin kuin ottaa se niin kuin toisella tavalla, mutta niin kuin suurinta osa ihmisiä hoidetaan väärin niin kuin näissä asioissa. Eli mä palaan tähän valtavaan määrään 700 000 pilleriä päivässä, niin toisin sanoen johtopäätös tästä, että sun mielestä siinä on suuri osa aivan turhaa. Se on aivan turhaa ja johtuu, että tämä on niin kuin lukittunut tämmöinen järjestelmä, että sulla ei muuta mahdollisuutta. Mä neuvon ja niin kuin semmoiset humaanit mielenterveystyöntekijät, psykiatrit kanssa neuvoo, että osta ne lääkkeet, mutta älä käytä, jos sä haluat saada sosiaalietuuksia. Tämä on aivan crazyä tämä touhu tavallaan. Mutta tässähän tullaan tähän sun mieliteemaan siis siihen, että ihminen on monimutkaisempi kuin mitä te lääkärit annatte ymmärtää, tarkoittaen sitä, että joku masennus ei ole yksinkertainen asia, jolle löytyy yksi pilleriratkaisu, on kysymys paljon monimutkaisemmasta kokonaisuudesta. On ehdottomasti, että ihminen reagoi ihan siihen, miten sitä kohdellaan. Että tämä tämmöinen sanonta, että metsä vastaa, mitä siellä huudetaan. Ja tämä koskee ennen kaikkea lapsia. Ja nyt on niin kuin lähdetty sillä tavalla puhumaan erilaisilla diagnoosilla ja kemiallisista häiriöistä, kun kysymys on kuitenkin perhe- ja kouluongelmista. Ja